Ruttu on siinä, kuuntelee rockia, niin. Ai, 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 ruttu. Tää ruttu rapsuttaa vähän täältä, niin, ai. Ai, ai, ruttu. Jahas. Se on tässä Laslun viikonloppu. Siinä on pientä ilta-yö palaa. Yö palaa, vittu. Ei saatana, tuo käsi on poikki. Saatanko me telkkarit näkymään vielä? Katsotaanpas tästä. Ei vittu, tuo pitää laittaa tuolta. Ei perkele. Ei vielä saada vettä, mun. Ihmeessä yöllä saada. Vähän lupas. Siihen malliin. Ei perkele. Tuli vähän joo kuunneltu rockia, niin me ei jaksena. Sitten kun tulee se toppi, niin se tulee. Nyt lähti käyntiin. Ai ai. Mitäs on muuten lämpötilat? Ihan jees. Ai ja tuleeko ruttu kohta? Oven takki tonne. Ai ai. Ihmiset. Tässä on ihan selvin päin. Sokerit on vähän yli kympissä, mutta silti syön pari liapuskaa, vittu. Jää nukkumaan. Kello on mitään. Tai kellohan voi olla ihan mitä vaan. Vittu näkeekö tän nyt kanavaa. Vittu kun ei muista näitä vehkeä. Vähän sekasin vittu. Ei jumala, oota nyt on vaikeaa. No niin, löytää se saatana, kun räplää. Tarpeeksi saatana. No niin, nyt on kunnon kanava. Mitäs kello on 8 vasta? Kuohuva ja kukostava. Onhan suvas talent. Joo, näihin kuviin. 5/5, ei tässä mitään. Huomenna ehkä pyöräillään taas. Tää hyvää yötä kaikille.